luulen, että sä olet vielä nukkumassa. Lähetin lapset kouluun. Eipä näkynyt herraa missään laittamassa aamiaista. Joo, sori, mä oon vähän väsynyt vielä esiteellisesti. Voi, en yhtään ihmettele. Mikä nyt on? No kyllä mä nyt vähän ärsyttää se, että mä saan hoitaa kaiken vaan itse sillä välin, kun sä oot jossain... Hääräät jossain työpaikalla. Oi. Oletteko te sattuneet näkemään Sergeitä? Olisiko pitänyt? Sillä oli jotain säätöä Marianan kanssa. Tietysti aina vähän huolestuttaa, kun on kyse siitä naisesta. Niin eiköhän se Sergei ihan pärjää ilman sun huolehtimistakin. Mulla on vähän kiire, pitäis mennä töihin. Siellähän sä tunnut viihtyvä. Mä voisin lähteä samaan matkaan. Mä sain vasta sun viestin. Mä vaikutit aika surkeelta. Kai mä sit oon. Mennään kahville, niin saat puhua. Sun ja Irin välillä vaikuttaa olevan vähän kireä tunnelma. Musta tuntuu, että mä räjähdän kohta. Okei. No, haluaisitko sä kertoa, että mitä on oikein tapahtunut? Se olisikin vuosisadan uutinen, että ylipäätänsä meidän välillä tapahtuisi jotain. Mitä sä tarkoitat? No, eikä se ole kiinnostunut ihan kaikesta muusta kuin musta. Siinä paamissa mailitaan. Pitäisikö sun vastata? Ei. Iiristäkö sä eilen halusit puhua? Siitä. Ja meistä. Meillä on juteltu pitkä aika. Ehkä me ollaan vähän vältelty toisiamme. Joo, meniks vastaaja? No, mut hyvä, että sä oot nyt siinä. Mitä tää on? Mulla on ollut sua ikävä. Niin mullakin sua. Mä en haluis pilata meidän välejä. En ainakaan sen takia, että me mentiin sänkyyn.